Miten niin et tahdo? Sebastian, sano nyt jotain. Mä en suostu avioliittoon naisen kanssa, joka tappoi mun edellisen vaimon. Mut enhän mä... Mä en halunnut pilata sun elämää. Sä oot ainoa ihminen, joka on aina onnistunut näkemään mussa jotain hyvää. Sun kautta mä olin uskon siihen. Ja sitten tuli se kamala ilta, jolloin mä ajoin Marian yli. Ja jätin sen tielle makaamaan. Sä tapoit mun äidin! Mä pitänyt auttaa Mariaa. Lopeta! Mut mä olin silloin niin sekaisin. Ja mun päässä pyöri vaan, ettei sitä voi auttaa. Ja että ehkä sä alat taas rakastaa mua. Mä en rakasta sua. Mä halveksin sua. Tää rouva lähtee meidän matkaan! Sebastian! Se murhas äidin, että se olisi Sebastianin itselleen. Se on nyt poliisin huostassa ja pian oikeus toteutuu. No on kyllä aikakin, että se nainen joutuu vastaamaan teosta. Toivottavasti sun faijassa on joku synninpäästö noista kostotoimista. Se pappi varmaan kelaa, että me ollaan ihan seinähulluja. Isabella on seinähullu! Miksi jos koskaan syntyy? Viekää teidän kotiin. Mä haluan puhua vielä Sebastianin kanssa. Me pidetään susta huolta. Selittäisitkö, mistä tuolla oli kyse? Mä halusin kostaa. Annan teidän kaikkien uskoa Isabella mukaan lukien, että mä oikeasti rakastan sitä. Pakko myöntää, että se meni kyllä täydestä. Suunnittelitko sä tän heti, kun sä sait tietää totuuden Marian kuolemasta? Mä olin setvimässä ajatuksia pari päivää, silloin Isabella jätti ton viesti. Ja mä tajusin, että mulla on oikeasti todisteista vastaan. Sitten mä mietin, että miten mä voisin satuttaa sitä ihmistä oikein pahasti. Näin se sitten kävi. Siinä sä onnistuit kyllä erittäin hyvin. Mä en oo koskaan nähnyt Isabellaa niin murtuneena. Entäs nyt? Onko sulla nyt levollinen olo, kun sä sait kostettua?